Onko sulla joskus tullut sellainen olo, että sun elämässä ei ole mitään vikaa, mutta silti sä tiedät, että sä et enää mahdu siihen elämään. Ja työ voi olla hyvä, ympärillä voi olla mukavia ja ehkä sun parisuhde on ihan kiva ja kaikki ulospäin näyttää niin kuin normaalilta ja ihan hyvältä. Mutta jotain siellä sisällä sanoo koko ajan, että tämä ei ole enää mun elämää. Jotain pitää muuttua. Ja joskus se tunne voi olla yksi niistä voimakkaimmista merkeistä siihen, että sä olet kasvamassa ja laajentumassa kohti sun seuraavaa tasoa, vaikka sä et itse vielä näkis, että mitä se uusi elämä tulee näyttämään. Ja siitä me puhutaan tässä videossa. Sydämellisesti tervetuloa Kristallinen Jumalatar Enkeli TV-parin ihana enkeliystävä. Mun nimi on Anu Grace, mä oon enkelin manifestointiopettaja ja kristallisen transformaation arkkitehti. Ja tällä kanavalla me puhutaan enkeleistä, manifestoinnista, kristallista värähtelystä ja siitä, miten me voidaan tuoda henkinen kasvu ihan oikeaksi elämäksi, ilman että se on semmoinen erillinen osa sun elämää. Tänään me puhutaan siitä, mitä tapahtuu silloin, kun sä oot kasvanut ulos sun vanhasta elämästä, mutta se uusi elämä ei ole vielä alkanut näyttäytymään. Se ei ole vielä näkyvissä kokonaan. Ja miten sä voit liikkua sitä kohti ilman, että sun tarvitsee räjäyttää koko sun elämä yhdessä yössä. Jos nämä aiheet kutsuu sua tilaa tämä kanava, niin jatketaan yhdessä ja laita tykkäys tälle kanavalle, tälle videolle myös. Eli mennään asiaan. Muistan yhden lounaan mun vanhasta työpaikasta joskus 2000-luvun alussa, vähän ennen kuin mä lähdin kunnolla tekemään tätä valotyötä. Mä olin silloin sihteeriassistenttina niin sanotusti tavallisessa yritysmaailmassa, ja se oli monella tavalla tosi hyvä työpaikka. Siellä oli mukavia ihmisiä, meillä oli erilaisia tapahtumia, matkoja ja juhlia, kaiken näköisiä asioita siinä yrityksessä. Työ oli aika rento ja mulla ei ollut mitään suurta draamaa, jonka takia mun olisi pitänyt juosta sieltä pois. Ja jos joku olisi katsonut mun elämää ulkopuolelta, olisi voinut sanoa, että no niin, nyt Anu on löytänyt kivan työpaikan, että tässä on niin kuin kasvumahdollisuudet ja kaikki. Mutta mä muistan, kun me oltiin lounaalla niin porukalla kerran, ja siinä oli ihmisiä eri puolelta organisaatiota, siellä oli esimiehiä, esinaisia ja muita työkavereita, ja mä kuuntelin sitä keskustelua siinä, ja siellä puhuttiin markkinoinnista, siellä puhuttiin yritysmaailman asioista ja kaikenlaisista semmoista niin sanotusti tavallisista asioista. Ehkä niissä keskustelussa ei ollut mitään väärää, mutta jotenkin siinä hetkessä mulla tuli todella selkeä tunne, että mun sisäinen maailma oli jossain aivan muualla ja se ei resonoinut se keskustelu. Mä ajattelin ehkä enkeleitä ja henkisyyttä ja parantamista ja sitä, miten mä voisin auttaa ihmisiä. Jotenkin se kaikki kiva yritystoiminta, se mun työ, niin siinä ei ollut merkitystä. Mä en kokenut, että mä autan ketään siellä. Ja mä tiesin, että tämä ei ole enää mun maailmaa. Mä en enää, tämä ei resonoi. Ei siksi, että mä olisin ollut jotenkin niitä ihmisiä parempi tai että he olisivat ollut jotenkin vääränlaisia. Ei mitään semmoista, ei ollenkaan. Mä vaan tunsin, että mä en kuulu tähän maailmaan. Samalla tavalla kuin mä ennen kuvittelin kuuluvani, ainakin hetken ajan. Ja jos sä oot tuntenut jotain samanlaista ehkä sun työssä, ehkä ihmissuhteissa tai ihan siinä tavassa, jolla sun arki on rakennettu, sä tiedät kuinka hämmentävä se tunne voi oikeasti olla. Kaikki voi näyttää ulkopuolelta aika hyvältä, mutta jos joku sun sisällä jatkuvasti sanoo sulle, että on olemassa jotain muuta, jotain syvempää, ja juuri se on se, mihinkä mä haluan sukeltaa tänään tässä videossa, koska joskus se vanha elämä, se alkaa tuntua liian pieneltä. Se ei enää tarkoita, tai siis se ei todellakaan tarkoita sitä, että sä oot kiittämätön tai että joku olisi niin kuin väärin tai että sä olisit tehnyt vääriä valintoja tai jotain olisi mennyt pieleen. Se voi tarkoittaa vaan, että sä oot nyt vaan kasvanut ulos siitä versiosta. Ja mä haluan sanoa yhden asian tässä aika alkuun heti, että mikä on auttanut mua itseni todella paljon silloin. Se vanhan elämän ei oikeasti, sen ei tarvi olla huono, jotta sä
saat haluta siitä mennä eteenpäin. Ja tämä on mun mielestä todella tärkeää, koska joskus me annetaan meille itsellemme niin kuin lupa muutokseen vasta sitten, kun me ollaan siellä pohjalla, kun kaikki on hajonnut, työpaikka pitäisi olla kamala, mun pitäisi olla epäonnellinen, mun parisuhteen pitäisi olla täys katastrofimyrkyllinen tai oman olon niin sietämätön, että lähteminen on ainoa mahdollisuus. Joskus me ajatellaan, että tämä on ainoa, millä me voidaan niin kuin oikeasti luoda se, nyt jotain pitää muuttua. Mutta elämä ei aina puhu meille sillä tavalla. Ja maailmankaikkeus toimii hyvin eri tavalla monesti. Joskus se puhuu paljon hienovaraisemmin ja sanoo, että tämä oli hyvä. Ollaan kiitollinen, tämä palveli sua. Sä sait tästä jotain tärkeää, mutta tämä ei ole enää se paikka, jossa sun seuraava versio pääsee kasvamaan. Mun työpaikka oli just semmoinen. Mä pystyin olemaan siellä, hoitamaan mun työn ja tulemaan ihmisten kanssa toimeen, mutta joku mussa oli liikkunut niin pitkälle, ettei se maailma enää tuntunut omalta. Ja siinä on tosi iso ero siitä, että jotain, jos niin kuin ihmiset olisi vääränlaisia tai tilanne olisi vääränlainen tai se elämä olisi jotenkin vääränlainen, siitä, että sun ei tarvitse niin kuin arvostella sitä maailmaa, josta sä oot kasvamassa ulos. Mä koen, että kiitollisuus on se kaikkein ihanin asia siinä. Mä olen kiitollinen, miten ihanaa. Ja nyt mä tunnistan tämän uuden suunnan. Ajattele vaikka vaatetta, joka on joskus ollut sulle aivan täydellinen ja myöhemmin sä kasvat siitä ulos, siitä vaatteesta. Tämä ei enää ole semmoinen tyyli tai väri tai mitä mä nyt haluan pitää. Se ei enää sovi, se sopii täydellisesti sille versiolle susta silloin aikaisemmin, mutta ei enää. Ja sama asia ihmissuhteille, työpaikoille, kaikille tavalla, miten sä oot käyttänyt aikaa, jopa käsitykselle, jonka sä oot rakentanut siitä, kuka sun pitää kuuluu olla, kuka minä olen. Samalla lailla. Se ei tarkoita, että se vanha minä on mitenkään väärä, vaan ehkä se on aika luoda jotain uutta. Ja mun kohdalla tuli melkein samaan aikaan toinen hetki. Itse asiassa ihan siinä saman kesän aikana tapahtui se, että joka teki tästä todella konkreettista. Maailmankaikkeus alkoi todellakin näyttää mulle merkkejä, että nyt on aika. Ja Suomessa niin sieltä kesä on aika lyhyt ja mä muistan sen todella lämpimän, ihanan kesäpäivällä. Mun pojat oli päivähoidossa tai iltapäivähoidossa ja mä istuin siellä toimistossa ja katselin ikkunasta, kun oli täydellinen kesäpäivä. Ja mä ajattelin siinä, että kuinka vähän tällaisia ihania kesäpäiviä meillä täällä oikeasti on. Ja kuinka mun lapset kasvaa niin nopeasti. Ja kuinka paljon mä oikeasti halusin olla mun lasten kanssa rannalla silloin. Ja koko kesän ja uida ja olla ulkona ja syödä mansikoita ja nauttia siitä kesästä niin kuin mun lasten kanssa. Ja mulle nousi voimakas tunne, että ei, mä en voi olla vaan täällä neljän seinän sisällä, kun mun elämä odottaa tuolla, mä en halua tätä. Ei niin, että se työ olisi ollut mitenkään väärää, niin kuin sanottu. Mä vaan yhtäkkiä näin sen hinnan, mitä mä maksan siitä elämästä, että mä oon siinä työssä. Ja se aika meni johonkin, mikä ei tuntunut mun kutsumukselta ja mä en tunnenut, että mä oikeasti tein mitään suurta eroa maailmaa, mä en auttanut ketään. Samalla kun se elämä, mitä mä oikeasti halusin elää, se oli siellä ikkunan toisella puolella, siellä ulkona, siitä ulkopuolella siitä tilanteesta. Ja mä muistan silloin, että mä päätin, että ensi kesänä mä oon rannalla mun poikien kanssa joka päivä. Mä en välitä, vaikka mä olisin työtön. Mä en välitä, vaikka mä en tiedä tarkalleen, mistä se raha tulee. Mä en halua istua ensi kesänä tässä samassa toimistossa ajatellen, että taas yksi kesä meni. Ja yksi vuosi mun lasten elämästä meni tällä tavalla ohi. Siis mä tein sen niin vahvan, että se on ihan sama mitä tapahtuu, mutta mä aion olla mun lasten kanssa. Ja antaa sen mun sydämen kutsun, antaa sille unelmalle tilaa. Ja mä annoin itselleni noin 6 kuukautta, tämä oli kesällä, ja mä päätin, että 6 kuukauden päästä vuoden loppuun asti mä oon siinä työssä ja valmistaudun. Ja tämä kohta on musta todella tärkeä, koska mä en noussut seuraavana aamuna, heittänyt niitä avaimia, mennyt sinne pomolle sanoa, että nyt mä lopetan tästä. Ja mä en ilmoittanut universumille, että okei, I'm out, hoida sä loput. Mä tein päätöksen ja sit mä aloin rakentaa sitä siltaa. Ja kun me puhutaan manifestoinnista, niin tämä on yksi asia, joka mä haluan meidän muistavan.
sisäinen päätös ja käytännön toiminta, ne kuuluu yhteen. Mä aloin rakentaa nettisivuja, mä opiskelin HTML-taitoja, mitä mä olin pikkusen vähän siellä niin kuin aikaisemmin. Mä aloin rakentaa mun omat tökerät HTML-sivut ja ne ei todellakaan ollut mitkään tämän päivän hienot verkkosivut, mutta mä tein sen, minkä mä osasin. Mä aloin miettiä liiketoimintasuunnitelmaa, rakentaa mun yritystä, visioida mun uutta elämää, konkretisoida sitä, mitä mä olin tähän asti ehkä enemmän vaan tuntenut sisällä ja aloin hoitaa näitä käytännön asioita. Kävin naisyrittäjyyskeskuksessa ja muistan ja aloin niin kuin rakentamaan sitä mun yritystä. Mä halusin tehdä reikihoitoja, mä halusin tehdä mennyt elämän regressiohoitoja, mä halusin työskennellä enkelten kanssa. Ja enkelivallohypnoosi, Angel Light Hypnosis oli silloin valtavasti syntymässä musta. Vaikka siihen meni vielä niin kuin vuosia ennen kuin se on tullut siihen, mikä se on nyt, mutta se hoitomuoto Angel Light Hypnosis alkoi siitä, että mä halusin tutustuttaa ihmiset enkeleihin. Ja se on se, mitä mä niin kuin aloin siinä tekemään, enkelten kanssa työskentelemään. Ja myöhemmin siitähän on tullut niin paljon enemmän, mitä siellä tehdään. Me kuljetaan ajassa paikassa ja tavataan kuolleita rakkaita ja syntymättömiä vauvoja ja kaikkea ihanaa. Me manifestoidaan tulevaisuutta, kaikkia näköisiä asioita. Mutta se lähti siitä, että mä halusin tutustuttaa ihmiset enkeleihin. Ja alkuasiakkaita ei tietenkään tullut ovista ja ikkunoista joka puolella. Saattoi olla yksi asiakas viikossa tai joskus oli parikin viikkoa väliä. Se oli semmoista niin kuin satunnaista siinä, kun mä aloin rakentamaan sitä. Ja ulkopuolinen ihminen olisi voinut katsoa sitä ja ajatella, että eihän se nyt voi rakentaa tämän varaan mitään. Että itse asiassa mun työkaveri sanoi, että Anu, oot sä nyt ihan varma, sulla on 2 lasta, et sä voi tehdä noin. Et sä voi lopettaa tätä työtä. Se on vastuutonta suorastaan. Mutta se ei ollut mulle enää mikään ei ollut niin kuin se tärkein kysymys. Tärkein kysymys oli mulle se, että mä olin vihdoinkin liikkeessä sitä elämää kohti, joka tuntui oikeasti musta omalta. Ekaa kertaa elämässä mä olin niin kuin tietoisesti valitsemassa jotain suuremmoista mun uralle. Ja siinä on manifestoinnin kannalta jotain todella suurta. Me usein odotetaan, että ulkoinen maailma antaa meille ensin riittävästi todisteita, ja tekee sen kaiken valmiiksi, jotta me voidaan uskaltaa tehdä se muutos. Mutta välillä universumi, tai usein mä oon huomannut, että universumi odottaa, että me tehdään se päätös tarpeeksi todelliseksi. Me otetaan se hyppy sinne tuntemattoman pelosta huolimatta, ja jotta se uusi tie voi alkaa muodostumaan. Ja mä en tarkoita sitä, että meidän pitäisi ottaa holtittomia riskejä tai hypätä ilman mitään niin kuin suunnitelmaa. Vaikka mäkään en hypännyt sieltä työstä ennen kuin mä aloin rakentaa. Mä en vaan seuraavana päivänä, mä annoin itselleni sen vaiheen siinä. Ja mä nimenomaan rakensin sitä siltaa kuukausien ajan, mutta jossain kohtaa mun piti lakata odottamassa sitä täydellistä varmuutta. Ja se oli pelottavaa, kyllä. Mutta se kiinnostava juttu, mitä tässä mun tarinassa tapahtui, on kun lähteminen muuttui oikeaksi päätökseksi mun ympärillä. Alkoi tapahtua asioita aivan eri tavalla. Ja tämä on se, miten maailmankaikkeus toimii. Mä kerroin mun pomolle silloin hyvissä ajoin, että mä olen lähdössä. Ja siinä vaiheessa tämä ei ollut enää joku semmoinen salainen haave, jonka mä joskus toteutan. Mä olin tehnyt valinnan. Vaikka se pelotti, vaikka mä olin, että millähän me syödään sitten lasten kanssa. Mä olin juuri saanut elämän niin kuin jotain rutiinia ja yhtäkkiä mun työ alkoi saada uudenlaista näkyvyyttä. Mulla tuli haastattelukutsuja televisioon. Mä olin siellä Sampo Karvon haastattelussa. Mä olin Heikki Paasoselle, tein regressiohoidon. Mä olin Maria Kutseninan Radionovan vieraana, mä olin Sävelradiossa, mä olin Anna-lehdessä, mä olin erilaisissa lehdissä yhtäkkiä. Yhtäkkiä mä olin niin kuin joka puolella. Mä en ymmärtänyt sitä, miten tämä voi olla, koska mä olin tehnyt ne HTML-sivut omin käsin. Jotenkin maailmankaikkeus auttoi, enkelit järjestää. Mutta se oli jotain sellaista, mitä mä en pystynyt suunnittelemaan etukäteen. Mulle se tuntui vahvasti siltä, että niin maailmankaikkeus vastasi siihen, että mäkin olin vihdoin vastannut sen maailmankaikkeuden kutsuun. Ja mä en koskaan katsonut taaksepäin. Mä hyppäsin sieltä tammikuussa ja
Mä en ikinä katsonut taaksepäin. Tai ikinä ole ajatellut, että mun lähteminen olisi ollut virhe. Ja se oli yksi parhaista päätöksistä, jota mä oon koskaan tehnyt. Ja mä oon kiitollinen itselleni ja maailmankaikkeudelle siitä, että mä tein sen päätöksen. Mutta huomaa, mikä tässä on se järjestys. Ensin mä kuulin sen sisäisen tunteen, sen kutsun. Ja sitten mä tein sen päätöksen. Sitten mä rakensin sitä siltaa. Mä tein hyvin tavallisia käytännön asioita. Ja vasta sen jälkeen ulkopuolinen maailma alkoi antaa mulle paljon enemmän näyttöä siitä, että se uusi suunta todella kantaa. Ja se lähti luomaan ekaa kertaa mun elämässä vapautta. Itse asiassa heti siitä tammikuusta mä aloin tuntea sen vapauden tuulen. Ja runsauskin alkoi virtaamaan. Ja yhtäkkiä mä huomasin, että joka viikonloppu mä olin jossain päin Suomea pitämässä enkelikursseja. Ja se alkoi tapahtua oikeastaan aika lyhyessä ajassa. Ja tää on, mä halusin kertoa tämän mun oman tarinan, koska tämä on yksi syy siihen, miksi vanhasta elämästä ulos kasvaminen voi tuntua niin epämukavalta. Sun sisäinen maailma voi olla muuttunut jo ennen kuin se ulkoinen maailma näyttää vielä juuri mitään. Sä tunnet jo, mutta sä et halua enää elää samalla tavalla, mutta sulla ei välttämättä vielä ole uutta työpaikkaa tai uutta yritystä tai uutta yhteisöä tai edes selkeää käsitystä siitä, että mitä sä haluat tilalle. Se aina tuu niin suorasti ja selkeästi, mutta se vaan se sisäinen tunne, että mä en enää mahu tähän mun vanhaan elämään ja se on se tarkoitus. Se on se pointti siellä. Mutta siinä vaiheessa, kun se alkaa kutsu tulemaan, niin mieli yrittää helposti vetää sua takaisin sinne vanhaan tuttuun. Se sanoo, että ehkä sä vaan kuvittelet tämän. Ehkä sun pitäisi vaan olla tyytyväinen, ehkä sä oot liian vaativa. Nyt sä unelmoit vähän liian isoista asioista, niin kuin mulle monet sanoi silloin. Tämä on epärealistista, koska vanha maailma on ainakin niin kuin, olemassa, kun taas uusi on vasta niin kuin semmoinen visio ja aavistus. Ja välillä se uusi todellisuus alkaa juuri sillä tavalla. Ja mulle se lähti poikimaan niin isoja asioita. Mä muutin USAhan, mulla tuli mahdollisuus ihan uudenlaiseen vapauteen lopulta Havaijille ja nyt tänne Ruotsiin takaisin, mutta syntymäkaupunkiin. Mutta siis ehkä sä tunnet sen kutsun. Ja sä et voi tietää, mitä uskomattomia asioita lähtee poikimaan siitä, kun sä antaudut sille uudelle elämälle. Sä teet sille tilaa. Ja vasta myöhemmin sä pystyt osoittamaan sitä sormella ja sanomaan, että hei, tossa se nyt on. Joillekin teistä tämä on tunne siitä, ettei oikeastaan mahdu siihen ympäröivään maailmaan. On ollut mukana, se on ehkä paljon enemmän kuin, yksi työpaikka tai elämänvaihe. Sä oot ehkä lapsesta asti ollut se, joka tuntee asioita todella voimakkaasti ja kysyy syvempiä kysymyksiä, aistii tunnelman huoneessa ennen kuin kukaan on sanonut sulle mitään. Ehkä sulle on sanottu, että sä oot liian herkkä tai sä mietit liikaa tai sä teet asioista liian syvällisiä. Ja aikuisena sä oot voinut oppia elämään sen kanssa aivan hyvin, mutta jotain siellä sisällä on silti tiennyt, että sä haluat elämältä enemmän. Enemmän syvyyttä. Enemmän merkitystä ja enemmän yhteyttä siihen, kuka sä oikeasti olet. Ja kyse ei ole siitä, että tämmöinen ihminen, joka ajattelee, että hei, mä en kuulu tähän elämään, että siinä olisi mitään parempaa kuin niissä, joka kokee, että mä elän nyt sitä elämää, jota mä haluan. Että kyse ei ole paremmuudesta, vaan erilaista virityksestä. Ja mun omassa työssä juuri se herkkyys on yksi niistä asioista, jotka muuttuu taakasta valtavaksi lahjaksi silloin, kun ihminen lakkaa taistelemasta sitä vastaan ja oppii ymmärtämään, miten se oma energia oikeasti toimii. Ja sä alat huomaamaan helposti, että missä sun on hyvä olla ja missä ei. Kenen kanssa sä saat hengittää vapaasti ja missä sä huomaat muuttuvasi taas pienemmäksi versioksi itsestäsi. Mitkä asiat todella ravitsee sua ja mitkä vaan niin kun on sellaisia asioita, jotka vaan täyttää sun aikaa. Tuli mikrofonin katkos tässä, mutta ei se mitään, jatketaan. Eli kun sä alat ottaa enemmän tämän kaiken informaationa sinusta, niin jossain kohtaa tulee myös semmoinen tunne, että
mitä mä kutsun niin kuin hiljaiseksi kiireen tunteeksi. Ei semmoista paniikkia, eikä semmoista energiaa, että pitäisi tehdä joku valtava ratkaisu heti, vaan enemmänkin syvä tieto siitä, että mä en enää halua lykätä sitä mun omaa elämää vuodesta toiseen. Tulee semmoinen vahvistus siellä. Ja me ihmisinä me ollaan niin hyviä siirtämään meille tärkeitä asioita aina sinne tulevaisuuteen, sinne ensi kuuhun, sinne ensi vuoteen. Ja sit kun mulla on enemmän aikaa, sit kun mulla on enemmän rahaa, sit kun mulla on enemmän tilaa mun elämässä, sit kun mä oon varmempi, sit kun musta tuntuu, että mä oon valmis, sit kun tilanne on semmoinen ja semmoinen ja semmoinen, sit kun tää ei enää pelota. Ja jos me odotetaan sitä hetkeä, jolloin se uusi tuntuu oikeasti täysin turvalliselta ja kaikki on niin kuin perattu valmiiksi ja että kaikki on niin kuin varmaa, niin sitä hetkeä ei välttämättä koskaan tule. Ja tässä me tullaan mun mielestä siihen, mikä tarkoittaa, mitä se seuraava taso oikeasti tarkoittaa. Me ajatellaan helposti sitä seuraavaa tasoa semmoisena ulkoisena asiana. Enemmän rahaa, uusi työ, uusi parisuhde, yritys kasvaa. Tietysti ne voi olla osa sitä ja ne on tärkeitä seuraavia tasoja meidän unelmaelämän luomisessa. Mutta ennen kuin se uusi elämä pystyy niin kuin tuntumaan oikeasti sun elämältä, myös sun oma käsitys siitä, kuka sä olet, joutuu usein laajentumaan. Voi tulla identiteettikriisi, identiteetin muutoksia. Ja mun kohdalla piti jossain vaiheessa lakata näkemästä tätä henkistä työtä vaan kiinnostuksen kohteena tai pienenä sivuasiana ja sallia itselleni se ajatus siitä, että tämä voi oikeasti olla mun työ, olla mun elämä. Ja juuri siinä kohdassa voi nousta pelkoa. Koska niin kauan kuin joku unelma elää siellä sitten joskus ehkä siellä paikassa, niin se on aika turvallinen ja meidän ei tarvitse oikeasti kohdata sitä. Mutta kun se alkaa tulla lähemmäksi, kun se alkaa muuttua enemmän oikeaksi mahdollisuudeksi, joku syvempi osa meistä voi sanoa, että hetkinen, mitäs jos tämä oikeasti tapahtuu? Mitäs jos mä oikeasti onnistun? Mitäs jos mä oikeasti menestyn? Mitäs jos mä oikeasti luon runsautta? Mitä jos kaikki muuttuu? Mitä muut ajattelee? Mitä jos mä onnistun niin hyvin, että mä en voi enää palata siihen vanhaan versioon itsestäni? Mitä jos ihmissuhteet muuttuu? Ja mun mielestä nämä pelot ei automaattisesti todellakaan tarkoita sitä, että sä olisit menossa mitenkään väärään suuntaan. Ne on täysin luonnollisia, normaaleita pelkoja, kun me ollaan lähdössä kohti unelmia. Joskus ne nousee juuri siksi, että se uusi ei ole enää pelkkä haave. Silloin kysymys ei ole enää vaan siitä, että mitä mä haluan, vaan pystynkö mä sallimaan itselleni sen, että tämä voisi oikeasti olla mun elämä. Ei niin, että pitäisi teeskennellä olevansa joku, joka ehkä elää, joku tulevaisuuden versio itsestä, joka voisi elää sitä elämää tai tehdä jotain vastuuttomia päätöksiä, vaan että sä lakkaat automaattisesti sulkemasta pois sen, mikä tuntuu suuremmalta kuin se, mihinkä sä oot tottunut. Ja ehkä tässä kohtaa kaikkein kiinnostavin kysymys onkin tämä, että jos mä tiedän, että joku mussa on muuttunut, kuka mä oon seuraavaksi? Millaisesta versiosta itsestäni mä haluan alkaa tehdä mun valintoja juuri nyt, jo nyt, niissä pienissä kohdissa, joissa se on mahdollista. Ja juuri tähän kohtaan mä haluan kutsua sut mukaan mun maksuttomaan 3-osaiseen live-workshopiin. Seuraava tasosi, läpimurto, Jumalatar elämää. Mä oon luonut sulle 3 voimaannuttavaa iltaa ja ne on rakennettu juuri siihen hetkeen, kun sä tiedät, että sä haluat enemmän. Mutta se vanha ohjelmointi, epävarmuus tai ihan se tuttu elämä alkaa vetää takaisin. Tai sä et oikein tiedä, miten sä pääset sen niin kuin sinne eteenpäin. Ensimmäisessä kristalli-illassa me rakennetaan kristallinen kartta. Ja me luodaan selkeyttä siihen, mitä sä oikeasti haluat ja mihin sä oot menossa. Me katsotaan niitä unelmia. Ja toisessa osassa me murskataan manifestoinnin esteitä. Eli me mennään siihen, mitä tapahtuu, kun se uusi unelma törmää siihen vanhaan ohjelmointiin. Miksi se tuttu tuntuu alitajunnalle turvalliselta.
Miksi pelot ja itsesabotaasi voi nousta juuri silloin, kun sä alat liikkua eteenpäin? Ja miten siitä uudesta tehdään vähitellen tutumpaa ja turvallisempaa, jotta se voi toteutua. Ja kolmannessa osassa me tehdään kvanttihyppy unelmaelämään, jossa tuodaan tämä koko matka yhteen. Minkä aikajanan sä valitset? Kuka on se korkein versio susta, joka elää sitä elämää? Ja miten sä alat kehollistaa sitä ja viedä sen myös niin kuin käytännön toimintaan niin, ettei se uusi jää vaan visioksi ja haaveeksi sinne eetteriin, sinne sun mieleen. Ja tämä workshoppi on täysin maksuton ja me tavataan livenä 3., 8. ja 10. syyskuuta. Ja jos et sä pääse jokaisen liveen niin kuin livenä, ilmoittaudu silti mukaan, koska niistä tulee tallenteet ja ne on siellä sun katsottavissa myöhemminkin. Jos sä oot kuunnellut tätä videota ja ajatellut, että mä tiedän, että mä oon kasvanut ulos jostain vanhasta, mutta mä en halua jäädä tähän välitilaan, niin tuu mukaan. Se on täysin maksutonta, aivan ihanaa. Ja tässä kuvauksen linkistä sä pääset varaamaan sun maksuttoman paikan. Se ei sitouduta mihinkään. Ja meillä tulee olemaan ihanaa yhdessä. Ja ennen kuin sä lähdet, mieti vielä yhtä asiaa. Mitä se uusi versio oikeasti pyytää sulta juuri nyt? Ei koko loppuelämän suunnitelmaa, vaan ehkä yhtä päätöstä, yhtä rajaa, yhtä keskustelua tai yhtä asiaa, jota sä et enää halua siirtää sinne ensi vuoteen myöhemmäksi. Jos sä haluat, kerro mulle kommenteissa, mikä se voisi olla, missä kohtaa sun elämässä sä tunnet tämän nyt kaikkein voimakkaimmin, tässä ja nyt. Ja tietysti mä kutsun sua tilaamaan tänne Kristallinen Jumalatar Enkeli TV-kanavan, jos et sä vielä tehnyt sitä, niin me jatketaan näitä keskusteluja myös tulevissa videoissa. Uusi video tulee joka viikko tänne kanavalle. Ja ihan, että oot täällä. Pidä huolta itsestäsi, rakas ystävä. Sun ei tarvitse tehdä siitä vanhasta elämästä väärää, voidaksesi valita jotain aivan uutta. Sä saat kasvaa, sä saat muuttua, sä saat antaa itsellesi luvan nähdä, kuinka paljon elämässä voi vielä olla sulle. Paljon rakkautta. Kiitos, kiitos, kiitos. Hei hei.